Hyvää keskiviikkopäivää. Pannu sinne lämpenee ja maatiaispossun PPQ vilepihve ja 4 kappaletta. Pistämme pannulle. Pannulle. Vähän hankala, mutta... No ihan juntasa, jantasa. No niin. Nyt. Vähän on hankala homma. Vielä yksi. Ei jee. Vähän hankala. Mitä pohdittaa? Joo. Nahan liemet joukko. Näin. No vähän pienemmän. Sehän me tietenkin paistetaan sipuliakin kyytipojaksi. Hyvää tulle! Eilistä muusia lämmittää, jouduta pihveä ja sipulia. Nam nam! Vai miten se on? Hyvää tulee. 4 kappaletta. Lihapitoisuus 70. Paino 480. Kyllä. Aika reippaan malliset. Varmasti on hyvää. En ole kyllä maistanut muuten. En ainakaan muista, että olisin. Mutta täällä on ensimmäinen kerta, kun paistan näin. Ja se tästä. Iloksi muuttu. No just joo. Mulla on ihan reuha. Mä suoksia jo. Näin. Ja kui herkullinen tästä tulee. Kyllä tämä herkkujen herkku. Se on vähän varovan, että haarukan kanssa. Haarukan kanssa, ettei pannun pintaa hajota. Tää on taiteen läji yhdellä keillä. Kota nuinne ja... Mistä tänne näin? Vieläkin se on pienempi. Kota seuraavanne. Tämä on muuten hankala, mutta... Meni kaikki. Tuo. Näin. No näin, kun tästä paistellaan. Tulee hyvää ja maukas.
jatkan tässä paistelua ja ei muuta kuin hyvää päivän jatkoa. Heipä hei!